Moi. Ei tullut fisu eilä. Tuli sellainen ihan pieni kyllä sellainen simppu, mutta se oli tosi pieni. Moto-ongella kalasteltiin siinä vuonossa. Sain myös kuulla, että tuossa vuonossa on herra jumala vittu miekkavalaita. Usukaa tai älkää. Ja sitten jotain haita, mutta kuulemma tai silleen chill haita, että ei mitään vaan tappaja haita, mutta jotain semmosia. Ja kaikki oikeita kaloja, semmosia turskaa ja mitä ikinä. Miekkavalaat kuulostakin päräyttävältä. Ajateltiin ehkä ensi viikolla tai milloin tässä nyt kerätään, niin laittaa porkkanapaita päälle ja ottaa suppilauta alle ja lähteä tonne vuonoon sillä. Se olisi kyllä, en tiedä, onko se jännittävää, jos tietää, että siellä alla on kaikkea tommosia, mutta ehkä myös aika hauskaa. Että tosiaan. Ja mä en ole ainakaan nähnyt, että tässä nyt mitenkään sellaista hirveätä merenkäyntiä olisi tässä vuonossa ja aika tyynet kelit ollut myös, että ehkä suppailu on myös silleen kelien puolelta. Mukavaa. Mä tulin tähän skedeparkin viereen ja tässä on tommonen joku mahdollisuus juosta myös tai kenttää ympäri ja joku siinä juoksee, mutta varmaan tekin sitellekin hyvää, mutta mä tein freestyle-räppipätkän ja uploadisin sen nettiin, että mun päivä on mennyt vähän näissä merkeissä. Mut eilen oli mahtava päivä. Mä pistän tähän joku klipin siitä, miltä se mesta näytti, missä me oltiin siis ihan käsittämätön. Niin kun, mä oon pari vuotta kuitenkin ollut näissä puskaparkeissa ja asuntoautossa elellyt, missä sattuu, mutta toi oli kyllä ehkä paras ikinä. Ja mä puhuin siinä, myös siinä taloudellisesti riippumaton videossa siitä, että kuinka me se Lukaksen kanssa tehtiin sitä jotain makaroni, hernemaissi, paprika, keittoa Espanjassa ja oltiin ihan fiiliksissä siitä, että vittu, tää on hyvää. Ja sitten taas kuinka mä oon työreissulla niin syönyt jotain kalliita pihveä ja ollut silleen, että ei tunnu missään. Niin eilen sitten paisteltiin jotain halvimpia ekstran kalapuikkoa tuossa maisemassa ja oltiin molemmat silleen, että nice. Niin toi on just se, että kun kaikki on hyvin, niin sit ei tarvi, niinku, niiden asioiden ei tarvi olla jotenkin kalliita ja hienoja, mitä kuluttaa. Vaan että niinku pienemmistäkin asioista saa hyvin nautintoa ja toi oli kyllä mahtavaa. Sama sitten jotenkin ehkä oli tänään niinku jäätelöostoksessa, että Norjassa joku semmoinen yksittäinen, leikitän vaikka joku Magnum tuutti tai tuutti, kun semmoinen puikko saattaa olla 3 euroa niin kappaleelta. Niin me löydettiin sitten Kuupin omaa semmoista tai sossu suklaajäätelö tuutteja, se oli joku 2 euroa 6 paketti. Niin niitä kun vetää tuossa vuonorannassa, niin ei siinä niinku kyllä harmita yhtään, että syö sit vähän köyhempiä ihmistä tai halvempia jäätelöitä. Et kyllä tää on mahtavaa, mä tykkään kyllä. Eilen tuli myös aika isoja oivalluksia nukkumaan mentäessä. Mä jotenkin tajusin sen, että kuinka paljon tässä pystyy niinku tajuamaan ja on niinku aikaa oikeasti käsitellä asioita ja ajatella. Et kun itselläkin on ollut aika haastava silleen lapsuus ja nuoruus ja nyt kun kaikki puhuu silleen, alkaa ymmärtää traumojensa ja muita ja juttuja. On silleen, niin kuin, tosi paljon ihmiset käy niin kuin päivänä niin kuin terapiassa ja yrittää korjata sitä itseänsä, kun ihmiset... Tämä maailma nyt on vähän semmoinen, että tämä on niin kuin rakentunut silleen, että ei tämä oikein niin kuin yksilön mielenterveyden kannalta ole kovin kestävällä pohjalla tämä systeemi, millä me eletään. Ja ihmiset on aika fagissa, joka on silleen ihan ymmärrettävää. Mutta se, että sitä paikataan niin kuin just terapialla, että käydään kerran viikossa tai 2 kertaa viikossa höpisemässä niin tunnin verran, niin se on mun mielestä aika vähän verrattuna siihen, että tai siis tietenkin ehdottomasti siis hyvä juttu, että ihmiset koittaa korjata ongelmiansa, mutta että mä oon kyllä huomannut, että tämä retkeilu on kyllä itselleen ihan sikaterapeuttista tai sillä, että kyllä sitä välillä miettii, kun sä oot tuotiakko dyykkaamassa ja vitun Norjan roskiksissa ja tuut tänne autoosi tai oot ympäri Espanjaa tai jossain Portugalissa jossain random paikassa, ihan missä ikinä ootkaan tällä asuntoautolla, niin kyllä sitä jotenkin sit välillä miettii, että mitä vittua mä täällä teen ja niin kuin minkä takia, mikä tarve mulla on niin kuin lähteä asioita karkuun ja elää oman tyyppisesti. Niin sit tommoselle on aikaa sitä alkaa käsittelemään. Sä voit olla se illan tai seuraavan viikon silleen miettiä tätä, että niin. Ja sit aina löytää niin kuin ratkaisu ja olla silleen tosi tsenia. Sit jos jollain on ollut kiinnostusta kuunnella niitä ajatuksia, niin kyllä ihmiset on ollut silleen. Tai on kyllä kerännyt miettiä hyvin näitä. On silleen jotenkin syvällinen tyyppi. Mut. En mä tiedä, onko mä sitten yhtään oikeasti syvällisempi tyyppi kuin kuka tahansa muukin. Mut on vaan sitä antanut aikaa niille asioille tapahtua. Et tuntuu, että jos kävisi jotain omia juttujansa ja tämmöisiä kysymyksiä, että miksi mulla on tämmöinen tarve elää niin kuin jossain oman arjen keskellä, jossain terapiassa purkamassa ja sitten kun sieltä pääsee, niin menee taas seuraaviin kiireisiin, niin en mä usko, että siinä olisi ihan sitä niin kuin ajatustyöskentelyä niin paljon, tai niin paljon aikaa sille. Ja sitten mä jotenkin tajusin myös samaan aikaan, että näähän on niin kuin nimenomaan niitä ajatuksia ja asioita, mistä mun näissä videoissa pitäisi puhua, eikä niin kuin
vaan jostain kuulumisista, mitkä mua ei niin kuin oikeastaan itteenikään kiinnosta, tai sit vaan jostain porkkana puuhista, mutta kuitenkin, niin ehkä tää on sit se suunta, mihin mennä, ja ehkä mä oon jotenkin vähän välttänyt semmosia niin kuin viisauksien tai semmoista, ja miten nyt halutaankaan sanoa, elämän kokemusta ja oivallusten puheita on koittanut silleen isosti välttää, kun mua jotenkin vituttaa kaikki semmoset self-help-gurut ja semmoset some-tyypit, jotka antaa jotain supertipsejä. Ja sillä mä oon varmaan niin kuin halunnutkin lähteä tekemään niin kuin tämän tyyppisiä videoita, että jos nyt oikeastaan kiinnostaa, että mitä mielessä liikkuu ja miten niin kuin asiat muuttuu, kun elää ihan irti ja elää semmoista oman näköistä elämää, niin tässä ehkä voi olla sitten semmoista niin kuin pintaa, mistä saada ehkä enemmän kiinni ja ymmärtää, koska olisi nyt niin kuin helppo vetää tuohon vuoreen eteen silleen, laittaa kamerasta valotus vähän matalemmalle ja olla silleen, antaa kun guota heittää keltaiset tekstit siihen pohjaan, että tänään kun heräsin täältä, tuntui täältä, mutta silleen vittu ihan sama, että matskua on maailma täynnä, että no, mutta joo, ja niin kuin, niin, jotenkin tuommoista vaan vähän ehkä itseä puistattaa, tai että mä oon tosi paljon kuunnellut ja lukenut niin kuin just semmoista, kai se niin kuin jotain itsensä kehittämiskirjallisuutta on, ja sitten jotenkin aina mä kavahdan, että jos on, niin kuin mä oli, tuli vastaan semmoinen Ajattele kuin munkki-kirja, ja sitten siinä oli johdannossa heti, että tästä tyypistä piti tulla munkki, mutta siitä tulikin sitten joku niin kuin self-help-guru ja somevaikuttaja, ja mä olisin, että okei, no vittu, hieno. Että tosi hyvin meni toi sun henkinen polku sitten, että kaupallistit sen sitten siitä. Mut joo. Tällaiset meiningit ja ajatukset täällä, ja mä ajattelin, että mä käyn tossa vähän skereen tuota ramppia vielä, ja katselee, että uskaltaisin mä painaa sieltä jokut rock to fake it, kun siinä ei ole semmoista kouppia ollenkaan, että se on vaan betoni, niin se on jotenkin vähän sketsiin tuntunen, mutta why not this? Joo. Mut kutsella on taas huomenna ja näihin kuvia ja tunnelmiin, ja jos kiinnostaa freestyle rappi, niin kattokaa, mä tein semmoisen kuin freestyle rappi bonarin, niin joo. Huomiseen. Moi.